Pyydämme huomionne tämän lentokonetyypin turvallisuusominaisuuksien esittelyn ajaksi. Ominaisuudet saattavat olla erilaisia kuin aiemmin matkustamallasi lentokonetyypillä. Pyydämme ottamaan kuulokkeet pois esittelyn ajaksi. Kaikki hätäuloskäynnit on merkitty punaisella exit-kyltillä. Merkinnät lattian rajassa opastavat sinut lähimmälle hätäuloskäynnille. Hätäuloskäynnit sijaitsevat koneen molemmin puolin, edessä, keskellä ja koneen takaosassa. Hätäuloskäyntien sijainnit on merkitty myös turvaohjeeseen. Huomaa, että lähin hätäuloskäynti saattaa olla myös takanasi. Jos kone joudutaan evakuoimaan, jätä kaikki käsimatkatavarasi koneeseen. Kiinnittääksesi turvavyön, laita salpa solkeen ja kiristä vetämällä vyön vapaana olevasta päästä. Avataksesi turvavyön, nosta soljessa olevaa läppää. Jos matkustamon ilmanpaine laskee, happimaskit tippuvat automaattisesti yläpuolellasi olevasta paneelista. Pysy istuin paikallasi ja vedä maskia tiukasti alas hapenvirtauksen käynnistymiseksi. Laita maski nenäsi ja suusi päälle, kiristä hihnalla ja hengitä normaalisti. Älä huolehdi, vaikka pussi ei täyttyisi, happi virtaa silti. Laita maski aina ensin itsellesi, auta muita vasta sen jälkeen. Pelastusliivit sijaitsevat taskussa istuimesi alla tai yläpuolellasi olevan paneelin sisällä. Jos pelastusliiviä tarvitaan, poista liivi pakkauksesta ja pue se päällesi. Kierrä hihna vartalosi ympäri, napsauta solkeen etupuolella ja kiristä. Täyttääksesi liivin, vedä voimakkaasti alas punaisesta vivusta. Liivissä on suukappale, jolla liiviä voi täyttää ja tyhjentää. Lisäksi liivissä on huomiovalo. Älä täytä liiviäsi ennen kuin olet lentokoneen ulkopuolella. Tutustu nyt istuinpaikkasi lähellä sijaitsevaan turvaohjeeseen ennen lentoon lähtöä. Se sisältää tärkeitä lentokonetyyppikohtaisia tietoja. Henkilökunnan ohjeita ja merkkivaloja on noudatettava tarkkaan. Muistutamme, että tupakointi ei ole sallittua lennon missään vaiheessa. Sijoita käsimatkatavarasi matkatavaran hyllylle tai edessäsi olevan istuimen alle. Käsimatkatavarasi ei saa olla esteenä käytävällä tai uloskäyntien kohdalla. Tarkista, että turvavyösi on kiinni, pöytä lukittu yläasentoon, käsinojat alhaalla ja ikkunasuojat avoinna. Turvallisuutesi vuoksi suosittelemme, että pidät turvavyösi kiinnitettynä koko matkan ajan. Kannettavia elektronisia laitteita, kuten tabletteja ja matkapuhelimia, voidaan käyttää lentokonetilassa koko lennon ajan. Aseta laitteesi lentotilaan nyt ja pidä laitteestasi kiinni tai laita se taskuun. Jos laitteesi tai sen akku on vaurioitunut, kuumentunut, tuottaa savua, katoaa tai tippuu istuimen rakenteisiin, ilmoita matkustamohenkilökunnalle välittömästi. Suuremmat laitteet, kuten kannettavat tietokoneet, täytyy sammuttaa ja sijoittaa käsimatkatavaroihin lentoon lähdön ja laskeutumisen ajaksi. Kiitos huomiostasi. Toivotamme sinulle rentouttavaa ja mukavaa lentomatkaa.